Seuraavaksi ylimääräinen uutislähetys. Nuorten keskuudessa on noussut suosituksi hyvin erikoinen muoti-ilmiö, jossa nuoret pitävät niin sanottuja snapback-lippiksiä todella typerän näköisesti päässä. Niin sanottua snäbäriä ei paineta kunnolla päähän, vaan se näyttää jäävän typerästi koholle. Terve! Moro, mikä pössis? Minkä takia te ette pidä tuota lippistä kunnolla päässänne? Mitä sä heipä selität? Tuo snapbacki vitsin kääpä. Salee bustaa sut, jos ajas luipaa. Ettekö ymmärrä, että tuo on todella typerän näköistä? Hei, come on, tää on plingi, young money, cash money! Snapback on yleensä käppi tai baseball-mallinen lippis, jonka takana on muovinen remmi, jolla on mahdollista säätää lippiksen kokoa. Suomalaisen snapback-kulttuurin pahana perikuvana pidetään rap-duo JVG:tä. Tutkijamme ovat pitkän tutkintaprosessin jälkeen viimeinkin saaneet selville, että jonnet kärsivät niin sanotusta snapback-syndroomasta, jossa pää turpoaa pituussuunnassa useita kymmeniä senttejä. Pään turpoaminen johtuu kusen nousemisesta päähän. Oireita ovat turha uhoaminen, mopoautojen virittäminen sekä liika rap-musiikin kuuntelu. Joten muistakaa, laittaa ne lippikset kunnolla päähän! Mikä pössis? Tästä ei tuu mitään. Moro mikä pössis. Noniin, moro vittu. Mikä pössis. Noniin. Video, joka ei koskaan onnistu. Noniin. Terve! Noniin, hei! Noniin!